Remo täällä ja tervetuloa mun ensimmäiseen videoon NHL 20 osalta. Sitten on todellakin ollut jälleen kerran tosi pitkä aika, kun ollaan viimeksi nähty. Täällä mä vaan jotenkin jälleen kerran olen uuden NRin tutkiskelussa. Ennakkotilanne peli julkaistiin siis maailmanlaajuisesti 9. päivä, mutta meikä saa tämän pikkasen etukäteen. Elikkä EA:ta kiittäminen, kun niiltä sain Deluxe Editionin ilmaiseksi vielä semmoisella preview-koodilla muutama päivä ennen ennakkotilasta, mutta en vaan ennen 11. päivää kerännyt tekemään videota, kun oli tässä kouluhommia ja muutakin hommaa. Lukuvuosi alkoi jälleen yliopistossa, meikällä toinen siellä mallia. Ja kirjat pitää myös jatkossa, että emme nyt voi luvata tässä mitään huikeita aktiivisuutta jälleen kerran. Mutta elikkä siis, tässä videossa me tullaan avaamaan nämä huttipaketit, mitä mulla on täällä varastossa. Ja sen lisäksi katsomaan nuo alumniliigan rosterit lävitty, koska mä en ole niitä nähnyt vielä kertaakaan. Siitä tulee hauskaa. Vanhat katsojat tietää, miten innoissaan mä oon kaikesta lätkähistoriaan liittyvästä ja pelaajan osalta nimenomaan. Ja samalla kun mä oon lähtenyt paketteja, niin varmaan höpöttelen tässä, että mitä tässä nyt on oikein tapahtunut. Elikkä ei mulla silleen oikeesti mitään sen muuta. Ei vaan NR oo silleen oikein napannut. Sen myötä en oo sitä pelannut ja sen myötä en oo myöskään videota tehnyt. Esimerkiksi niin viime marraskuusta tähän päivään, ennen kuin NHL 20 tuli, niin mä pelasin NHL 19 tasan kerran MM-kisoja aikaa, kun mä tein siellä vähän MM-kisajoukkueita. Niin Suomihan voitti MM-kultaa ja kaikkea muuta tuossa taas vaihteeksi. Joten meikä tulee vaan availemaan näitä paketteja tässä ja höpisemään kaiken näköistä sillä aikaa. Piti olla neljässä tämä kelastapeeksi, niin aivan hämmiltä. Ja minähän en siis ollenkaan tiedä, minkä arvoisia nämä on, joten ihan turha mun on mennä sitä sitten arvioimaan, että tämä oli varmaan hyvä nosto. Ehkä sen nimen perusteella tulee enemminkin nyt. Ja kun meikä ensimmäinen vuosi yliopistossa koostui pääosin ihmisen biologiasta, niin nämä kuntoutuskortit ja miten nämä on nyt oikein suunniteltu tähän peliin, niin herättää kaikennäköisiä muistoja. Tosiaan vaikka ei videoita tullut, niin ihan hyvin tässä on mennyt kaiken kaikkiaan meikäläisellä. Totta kai mä aina ajoittaa sain kommenttia siitä, että miksei tuu videoita ja muuta vastaavaa, mutta mä nyt tiesin mitä mä halusin tehdä aina vapaa-ajalla pelien suhteen, niin tuli tässä suurempaa ressiä vaan toteutin sitten itteeni sillä saralla. Nää tuli joskus 19 puolivälissä nää pelipaidan numero YouTube muokkaaksi, mutta mä en oo ikinä näitä edes käyttänyt mihinkään. Liian uutta meikäläiselle. Siis edellisen kerran kun mä oon ollut hutissa niin oikeesti perillä asiassa, se on ollut NHL 17. Se on kyllä oikeastaan silleen käsittämätöntä ajatella, että tää on nyt niinku uudes NR, minkä launchissa mä oon ollut silleen mukana tekemässä videoita, kun ensimmäinen oli NHL 15, kossiva. Suomi, Finland, aivan. Vanhimmat videot tällä kanavalla on nyt niinku tyyli 5 vuotta vanhoja. Pikkasen yli. Niin ja sitten tuossa oli tuo lehdistötilaisuus. Siitä nyt ei tänä vuonna tullut videota. Ja syy oli se, että mähän olin Kuopiossa silloin. Ja tarkemmin ottaen syy oli siis se, että mulla oli ajokoe täällä just samaan aikaan, kun se eventti oli käynnissä Helsingissä. Joo siis, minä olen vielä ajanut edes ajokorttia, se on mulla vähän niinku jäänyt. Meikä on 21 tällä hetkellä. Ja muutenkin niin sitten tilaisuudessa infottiin sille aika myöhään, että se oli silleen, että jos asui jollain toisella paikkakunnalla, että siitä semmoisten nopeiden matkustussuunnitelmien tekeminen on silleen vähän vaikeaa ja ehkä rajoitettua silleen, että aika todennäköisesti siihen, varsinkin mulla, niin on tullut jo jotain tielle niin sanotusti. Eikö silleen harmillisesti katkes 3 vuoden putki lehdistötilaisuuksien osallistumisen osalta. Oliko mulla sitten aikaisemmin haluja tehdä videoita NRistä? No kyllä, tuossa kesällä mä ajattelin oikeesti silleen legit, että mä nyt teen tästä jonkun legendavideon muutaman pari pois, kun mä en käsitellyt niitä yhtään, mutta no. Tässä pelissä on käytännössä ihan samat jätkät kuin edellisessäkin, niin ehkä sen pohjalta voi sitten paremmin ottaa kiinni niihin. Ja nimenomaan vielä enemmän, kun mä pääsen selailemaan nuo alumnijoukkueet läpi. Siitä just nimenomaan onkin, että oikeastaan se pääjuttu, mikä kiinnitti mun huomion henkilökohtaisesti tuossa kesäaikana, kun juttua NR 20 tuli, oli just nimenomaan ne alumnijoukkueet. Siis oikeesti. Ja sitten vielä kun EA tarjosi peli ihan ilmatteeksi tuosta noin vaan, niin kyllä nyt kieltämättä mielenkiinto nousi ihan kiitettävälle tasolle pitkästä aikaa. Ja tässä vielä pari näitä preview-paketteja. Minähän en nyt näihin paketteihin itsessään ole keskittynyt kovin hyvin. Siellä taitaa vieläkin olla se Hamilton 81 paras. Että katsotaan ne kaikki vaan tästä näin. Ja 7-7 taas vaihteeksi. Jälleen kerran voisi alkaa saman tien höpisemään näistä, että mitä ne on tehnyt näille statseille tässä hutissa taas tämän vuoden osalta. Mutta katsotaan, jos mulla on motia alkaa veivailee statseja. Tässä on vähän silleen ironista, että vaikka mä en niin pääaineena yliopistossa tilastotiedettä opiskele, niin silti meillä kuuluu 10 opintopisteen verran tilastotiedettä meidän koulutusohjelman sisältöön. Ja mulla on tällä hetkellä käynnissä tilastotieteen johdantokurssi. Että aika niin kuin, silleen sopiva yhteensattuma sen
siihen verrattuna, että mitä mä oon tubeessa tehnyt tän NRin osalta tässä vuosien saatossa. Joku bronssi, mitä kelaa taas pois vaan. Semmosta, nää uskolluspaketit nyt ei varmaan mitään ihmisistä on taas. Nää ne kuuluisat palaavan käyttäjän palkintopaketit, mistä mä hepisin joskus NHL-15 aikoina. Sitähän ne oli. Silloin niistä sai peräti 30. Jäi. Tultu alaspäin, kato 80 peräti. Jotenkin sitten vois puhua myös siitä, että koska mä nyt tätä peliä ole käytännössä pelannut ollenkaan. Moneen kuukauteen. Niin ei todellakaan voida sanoa, että mä olisin mikään ihmeellinen pelaaja enää tässä pelissä. Silleen oikeesti. 500. Nice. Niin tota, meikäläinen tulee keskittyä varmaan enemmän muuhun kuin gameplay keskeisiin videoihin, jos mä semmosia teen. Semmosia ne miettii, miten niinku tää NR-skene on muuttunut vuosien mittaan, että semmoset editoidut, leikatut videot, itsessään niinku videot, jotka on suunniteltu videoiksi alun perin, kato 750, niin NR-osalta on harvinaistunut kieltämättä vuosien mittaan, kato toinenkin tonni, nice. Kuin se ei vaan tapele. Lassila, nice meme. Siis tietysti poikkeuksia on, jotka niinku jenkeissä tekee esimerkiksi semmoista laatukontenttia vieläkin ihan vaan silleen tietyn idean ympärille, mutta se on mennyt siihen suuntaan kyllä enemmän, että painoarvo NRin kohdalla, miten sitä näkyy. Tälleen nämä yleisesti on niinku striimien kautta etenkin, ja sitten se keskittyy, tai joku keräilykortti varmaan, joku ikonisettiin varten, ihan varmasti. En edes tiedä niistä seteistä mitään, mutta on aika varma, että tämä on semmoinen. Ja sitten striimaamisen kautta, ihan sama onko se sitten Twitchiin tai YouTubeen, niin myöskin semmoinen e-sports-maiden puoli on nostanut päätään huomattavasti, kun on nykyään NRin maailmestaruuskisatkin olemassa. Toisen kerran järjestettiin tossa. Ja siis jos esimerkiksi vertaa sitä lehdistötilaisuutta, missä mä nyt en siis ollut, niin pääasin kaikki niinku tämmöiset somevaikuttajat, ketä siellä oli vaan niinku jotain hyviä pelaajia, hyviä striimaa ja muuta. Ja välttämättä sanoisin, että ne on semmoista YouTube-kontentin luojia enää jotenkin luovien sarjaideoiden tai muiden vastaavien videoiden tuottamisen suhteen ja editoiden niitä. Ei vaan, se on vaan ihan kyse siitä pelaamisesta korkealla tasolla. En tietenkään voi väittää, että olisin ihan kaikista yksityiskohdista perillä tässä meidän NR-communityssa nykypäivänä. Joten jälleen kerran mä en oo lupaamassa mitään suoranaisesti, mutta mitä mä haluaisin tehdä, jos mä teen ylipäätään mitään, niin on varmaan HUT teambuildeja ja sitten noita legendavideoita silleen, niin kun mä ajattelin tehdä semmosen. Siis tää nyt on tämmösen, mä vaan kuvittelen tämmösiä asioita, mitä mä todellakin tulen tekemään. Ihan niinku 100% varmasti, elikkä esim. Tämmönen alumnisarja, missä mä käyn yksitellen läpi kaikki 33 alumnijoukkuetta ja analysoin ne sitä kautta. Se on ihan nice. Niin, kuulostaa hyvältä. Tää on jotain coinsin bonuksia saanut näistä kyllä kieltämättä. 5 000 jo tässä vaiheessa. Jälleen kerran se ei kyllä sano mulle yhtään mitään, että onko se edes paljon vai vähän tässä vaiheessa. Sitten täällä on 2 tämmöstä jotain ihan ihmepakettia. Ennakkotilauksen, joka mä siis todellakin tein. Mutta on ollut kans kipeänä tässä, sekin oli syy, miksi mä viivytin tämän videon tekoa. Kotikaupungin maskipaketti, kotikaupungin sankaripaketti, okei. Okay. Mä uskon, että täällä ei ole mitään ihmeellistä. Täällä on vaan joku jotain maskeja. Silleen, että pitäisi niinku kustomoida omaa joukkueen mokeen maski. No mikäs siinä? Okei, se että sallii kustomoida omaa huttijoukkueen käytännössä täydellisesti nykyään, niin joo, okei. No, ei meikä nyt silleen välitä siitä niin paljonkaan. Kieltämättä mistä vähän on aivan sama, minkä minä valitsen. Sitten minä otan vaikka tämä, miksi ei. Ja sitten tää tulee ilmeisesti pelaaja. Kaikki tyyliin 83. Joo, eli siis aika paljon äijä. Tuskin näitä nyt tarvii yksityiskohtaisesti käydä läpi ainakaan videolla. Minä leikkelen tästä näin pois ja katsoin vaan, että kuka on nopein. Eikö se ei ole yhä se meininki niinku NRissä? Katsoo vaan nopeutta. Vai onks mä vaan 2,5 vuotta jäljessä? Joo, en oo kyllä helpompaa valintaa nähnytkään. Minä otan Glendenin kaikista nopein ja kaikista parhaat aloitukset. Siis ihan oikeesti tämä oli niinku no contest tässä vaiheessa. Katsotaan miten käy. Milano Strom, Glendenin, Comtua, Gadet, Eberle, Cahun, Cousins, Jason. Joo, aika moista. Tämä mieltä oli 81 ja sitten Ekblad tuli sitä aloituspaketista jo aikaisemmin off camera niin sanotusti. Täällä on Quickia ja Sarosta. Selvä, poistumme paikalta. Jotenka, nyt sitten siis
Te tiedätte, siis tää on ollut aika iso kiusauskin kieltämättä niinku olla kattomatta näitä etukäteen silleen, mutta nyt lähtee. Alumni Association, mä katoin jotain kaikkien aikojen liiga. Ja muuten aivan loistavaa, että näitä pystyy nyt niin muokkaamaan. Hei, EA kuuli pelaajien toiveet kieltämättä, että teki tämän muutoksen nyt. Eli se oli hieno homma. Mä katsoin nämä neljä joukkuetta etukäteen ja täällä ei muita muutoksia tainnut kokoonpanoja olla. Ainakin kenttäpelaajan osalta muuta kuin Corey Howe on täällä. Ja sitten Ray Borg on tullut takaisin tänne. Eli Borg piti vähän niin kuin välivuoden NRS-tossa 19 osalta ja sitten Howe on ollut ainoastaan NRS-12 aikaisemmin legendaan. Sitten Gritissäkin oli jotain pieniä muutoksia näiden heikkojen pelaajan osalta, niin kuin Team Hunter, Darren Landon ja Stu Grimson, jota ei ollut tässä viime vuoden versiossa. Mutta siis, no niin. Tää on Anaheimilla liikkeelle. Se, että täällä on Kurri, niin tämähän on silleen hauska, kun silloin kun Kurri pelasi Anaheimissa, eihän se todellakaan ollut enää huippupelaaja siinä vaiheessa, mutta no eipä siinä. Niedermayer tullut tänne, nice. Niklas Hagman, Ässien pelaajakuvasta, ne vaan kaivoi sen Naftaliinista tuonne. Oi, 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 ja Jarkko Ruu. Jarkko Ruutu ja Brad May täällä. Kyllä niinku asianmukainen nelonen taas vaihteeksi. Sehän pitää sanoa, että vaikka nämä joukkueet on nyt täällä kokonaisuudessa, niin samoja pelaajia on tietysti useissa joukkueissa ilmiselvästi, koska näin 33 täyden joukkueen luomiseen nyt siis 400 alumnipelaajaa riitä. Mutta sama juttu on oikeastaan aika monen. Oi, Larak! Tämä on kyllä hyvä, ne pystyy laittamaan näitä kaikki meemikulttipelaajia tänne, kun niitä ei tarvi kaikki olla niin huippuja. Kato, Karni oli just tossa edellisessä Anaheim-joukkueessa sitten. Ja samoin May. Ja sit myös tulee ihan Cummingsin kanssa. Siis se tulee myös siitä, että totta kai huonot pelaajat myöskin, siis ei tää nyt ole mikään yleisö silleen, mutta totta kai ne myös vaihteli joukkueita enemmän, ne pelasi useammassa määrässä joukkueita. Enemmän semmoista kiertolaisen taustaa niille. Siis niinku esimerkiksi tämä Mike Sillinger täällä. Siis kuinka kohan monessa joukkueessa Sillinger on, koska Sillingerilla on NHL-ennätys. Se on pelannut useammassa määrässä eri joukkueita, eri franchiseissa ja NHL-historiassa. Se pitää ennätystä ja toiseksi niitä jaetulla sijallahan on muistaakseni Olli Jokinen. Niili tullut takaisin, tämäkin piti välivuoden viime vuonna. Ken Hodge Senior. Täällä on aika monta semmoista äijää, jotka pelasivat Bobby Orrin kanssa samassa joukkueessa, mutta Bobby Orrihan täällä ei ole sitten tietenkään. Dallas Smith oli esimerkiksi Orrin pakkipari. Jos katsotaan vaikka se uratilastot, niin mitenköhän muuten, millä ihmeen ilmeellä se olisi saanut niinku plus-miinuksen plus 98 vuonna 71 ilman, että se olisi pelannut Orrin kanssa samassa ketjussa. Niinku. Tää on silleen, kun mä ymmärrän, että niinku uudet pelaajat, jotka ei välttämättä niin paljon tiedä, niin kattelee vaan kato ruotsalainen siinä. Kattelee vaan näitä joukkueet silleen, että ketä ihme äijä nää on. Kyllä niinku meikä kyllä tunnistaa valtaosa näistä. Miten Glenn Murray on näin huono? Se, ei, se, ei. No, joo. Se tulee jälleen siitä, että valtaosa näistä pelaajista on jälleen vaan niinku poimittu jostain vanhasta kokoonpanosta niinku Naftaliinista tänne. Niillä on ne vanhat statsit siellä ja ne on ihan paskoja enää 20 verrattuna, koska semmoinen ratingien inflaatio on tapahtunut. Se tapahtuu joka vuosi ja ne ei sitten tehnyt ilmeisesti kokonaisuussysteemille mitään. Niin sen takia ne vaan tulee sinne ja niillä on kaikilla ihan paskassa, että niiden pitää alkaa sitten muokkaa niitä, ja no eihän sitten välttämättä aina niin hieno lopputulos tuu. Varsinkin kun pelaaja on niin paljon, niin pitäisi kaikki suhteuttaa toisiinsa. Myöskin täällä on paljon semmosia, jotka on lopettanut uransa aika lailla ihan ei niin kauan sitten. Mike Pekka, kattokaa, sillä on kausi jäänyt välistä 2002-2000. Minkäköhän takia? Oiskaan ollut sen takia, että se istui sen koko kauden sopimuskiiston takia, koska se oli rajoitettu vapaa-agentti. Eikä tälle kävi sama juttu jo kauan sitten, mitä monelle rajoitetulle vapaalle agentille voi käydä tänä vuonna. Niitä nyt ei ole oikein sainattu sen kummemmin tässä. Tiedätte, kyllä tarina on ollut pitkin kesää aika lailla sama. Barnaby! Kaikki tämmösiä kovis meemiä. Ei oikeesti. Kent Nilsson, nice. Tää on varmaan kovin uusi äijä, mitä tää tulee vasta. Ja vaan 86 harhauttaminen. Mitä ihmettä? Kent Nilsson oli ihan huikea kynäilijä oikeesti 80-luvun standardilla. Vähän niinku top 3 taitavimpia ruotsalaispelaajia ikinä. Alveli, kato toinen ruotsalainen, pistät yllättävän kovalle kokonaisuudelle 86. Ja McDonald yhtä hyvä kuin Alveli, okei. Okay. Mä en kyseenalaista muuta täällä muuta koko päivä. Oo, siinä se on! Olli Jokinen, päällikkö. Päällikkö on palannut. Robin Regge.
Tiedätkö, tämä oli oikeasti NHL 11, Robin Reger oli koko pelin toiseksi paras kokonaisuuksinen pakki. Tuomo Ruutukin siellä sitten jo, sitten joku tsekkiläinen ja Dennis Hall eli Bobby Hullin veli, mutta missä on... Hei! Missä on Bobby Hulli? Ei oo Bobby Hullia. Dase! Muistaako joku NHL 2004, mistä äijä oli ihan OP? Herran aika, 99 hyökkäystä. Oletteko tosissaan? Onko nää statsit kaivettu jostain NHL 2005 taas tänne? No kyllä sieltä näyttää, kattoo noita aggressiivisuuksia ja kestävyyksiä. Joo, EA:lta taas perusveivit siinä tapauksessa. Kattokaa nyt noita mittoja oikeesti. Vitsi mikä biisti. Joo, niinku tää Tyler Raymond esimerkiksi. Tää pelas yhden NHL-ottelussa koko uraa. Tossa noin, 2008. Yksi matsi. Hei, tää on huijausta. Ne on pistänyt aktiivipelaajan tänne. Ihan niinku Johansson ei ikinä koskaan voisi pelata uudestaan. Kolupuksessa. Okei, mä nyt ihan tämmöstä odottanut. Mun mielestä tää on kyllä vähän niinku väärin. Mä huijas Kolumbuksen kanssa. Pyyä, samalla tavalla kuin NR 17, niin Rick Nash oli niinku Kolumbuksen hero kortti. Se niinku mitään helvettiä. Kiin Karponen on paljon puolustustietoisuus. 93. No, okei. Okay. Mikä siinä? Missä lehtinä on tuolla? Paljonko tällä on? 8. Nyt pitäis olla, jos Carbon on 93, niin kyllä säkin pitäis olla sen tason. Mä oon silleen, nyt hiljaa, mennään vaan eteen. Niin vaan. Janne. Ross Courtnall. Paljon nopeus. 84. Tunnettiinkin vielä nopeudestaan silloin, kun pelasi. Kato, minä olen pelannut uutta NRJ semmoisen tunnin tässä ja minä just tuhoan näitä reittinkiä niin kuin huolella. Kato, ihan kuin mikään ei olisi muuttunut. Nyt Detroit, tämän piti olla se kova nyt sitten. Ja kyllä, tänne on Eisermanikin tullut takaisin. Mä kyllä katsoin tätä jo aikaisemminkin, mutta joo, Eisermanin nyt takaisin ekaa kertaa legendana tai ikonina tai mitä ikinä sä haluat sanoakaan, niin NR sitten NHL 12, ja kyllähän nää statsit nyt on aika paljon kopioitu NR 12 Eisermanin versiosta aika lailla. No, mut Abel Hall Hound Centeri silloin 50-luvun alussa. Ja sit Lindsay vasemmassa laissa oikeesti se saa... Ne saa sen koko... Oikeesti koko ketjun saa tehtyä tää. Lindsay Abel Hall. Ne voi niinku pistää Gordie Hallin toisenkin sen centerin. Niinku 60-luvulta. Del Vecchio sitten taas. Sitä Edmontonikin taas vaihteeksi. No joo. No joo. Oi, sieltä iskee taas Esa Tikkanen, oi. Voiko tässä pelissä, niin, täällä on yllättävän paljon näitä suomalaisia, voiko näistä kasaa niin tyyliin kokonaisen joukkueen? Hei, puolustustiedosuus 82, toi kyllä nyt ihan hävettävä suoritus, kyllä Tikkanen oli yksi pelin parhaita puolustavia hyökkäin huipulla. Ja vielä Reijo Ruotsalainen, hei nyt yli 90 top, ei. 84 nopeus. Luistelu 8. Hyi että. Robinson, joo. Larry Murphy, joo. Oh, Barry Nichols. Kattokaa tätä. Vaan 86. Ei laittanut edes statseja. No, täältä löytyy yli 150, vai oliko se tasan 150 pisteen NHL-kausi. Harry Howell. Harry Howell voitti NHL:n parhaan pakin palkinnon 1967. Just vuosia ennen kuin Bobby Orr voitti sen ekan kerran. Orr voittikin sen 8 kertaa putke. Dave Taylor, Marcel Dion ja Charlie Zimmer. No niin. Kingsinkin osat saa koko ketjun kasaan 80-luvulta. Dennis Marokko, onks täällä statsit? No on, kattokaa mikä tätä löytyy. 136 pinnan NHL-kausi. Hei, täällä on taas huijattu. Granlund ja Niederreiter löytyy täältä. Hyi, ei näin. Tämä on aivan väärä. Koile, hei. Christoph Brander, itävaltalainen laitettu tänne. No niin, ja sitten Montreal. No niin, nyt pitäs olla kyllä kamaa täällä. Morans. Savard, Frank Mahavlit. Oh, ne on laittanut Elmer Lahin tänne. Pelaajakuva on kyllä ihan hirveen huonosti rajattu, mutta siis kyllä, Elmer Lahi, aika kova. Mun mielestä ainakin kovin kokonaan uusi alumni tai ikoni tässä pelissä toistaiseksi. Ajattelin, että mistä Red Berenson on kuuluisa on siitä, että se teki yhdessä pelissä kerran 6 maalia. Nashvilleskin on Weberin, no joo. Mitä tähän nyt sanois? Hörnqvist. Pettymykseni on ylitse vuotavasti. Se tunne, kun ei vaan pelaa, et riittänyt näillä tietyillä uudemmilla. Juuse Saros. Onks mä missannut jotain? Vai mitä ihmettä? Katko, no Bobby Carpenterikin, niin 95 pisteä ei. Ja kokonaisuus 80. Eddie Giacomin, no niin 90. Tämäkin on kova uusi vahvistus tähän.
Alumnisettiin, kyllä kyllä. Sami Salo, katos, katos. Uu, Arvedson, kova. Katos samalla pelaajakoolla, mikä mulla oli siellä NR16 legenda videossa. Ja sitten tulee Jarkko Ruutu. Kylmä viileästi ottava mies tulee jälleen. Reggie Leach, Bill Barber. Nää on näet 70-luvun äijä, jotka voitti Stanley Cupia Bobby Clarkin kanssa. Siellä on paljon pelaajia siitä peräkkäisten vuosien Stanley Cup-joukkueessa 70-luvulla. Mä oletin, että Toronto-alumni-jengi olisi ollut kovempi kuin mitä täällä, mutta Charlie Conacher sent. Oh. Ikä 109. Howie Morenz ainoa, mikä päihittää. Ilman pelaajakuvaa oikeesti. 94-vuotias Sid Smith. Oho. Tässä on uusi kova äijä. Turk Broda. Mutta siis joo, voitti Vesinoita aika paljon silloin. Hyvin, hyvin kauan sitten. Minkä takia maalivahdilla Mike Liutilla on joku kenttäpelaajan kuva? Thomas Steen laitettu Winnipegiin. Mielenkiintoista. Alex Steenin faija siis. Ja siinä se. Elikkä todellakin mä taidan lopetella tältä erää tähän. Kiitos kun selvisitte näin pitkälle. Elikkä aika lailla homma tuli täytettyä ja sain video ulos. Tuli jotain niinku statsia-videotakin tähän loppuun silleen supivasti. Ihan kuin vanhoina hyvin aikoina. Se on varmasti tietysti paljon muutakin katteelta, mutta en mä nyt aio tehdä tästä videosta turhan pitkää toistaiseksi. Katsotaan mitä tapahtuu. En vieläkään lupaa mitään. Mä vähän vaan koitin tiisata teitä tossa. Mutta siis semmoista näkemiin ja näemme sitten uudestaan jälleen kun sen aika on. Jep, jep, loppas.